Mennä. Okei. Aamulla äiti kutsui muut sitten puolilta päälle, pesen hampaat, syö aamupala, että mä pääsen vihdoin kouluun. Sitten mä menin 2 eurot taas, sitten mä olikin ehkä edes jo. Mutta mä en jaksa. Mun piti liki Joonaksen kanssa leikoille. Eikä sitä kauan kun aamupiiri oli. Ja mun piti oikein juosta joku juoksun jalkaan sinne aamupiiriin. Sitten ei ollut munkaan vuokattu kalenteri. Ennen mua olikin Samuel. Ja silloin oli perjantai ja unohdin levy sinne. Vahingossa mä sanoin opettajalle, että mä unohdin levyn. Sitten opettaja sanoi, että ei se mitään haittaa, joskus siinä unohtuu levykin joskus. Sitten me tehtiin tehtävät tai sitten me leikittiin koko päivän, mentiin ulos leikimään. Tytöt rupii jähtää mua ihan kuin aurinko paistaisi. Sitten me mentiin äkki Keinu Samuelin kanssa, niin tytöt kerkee ottaa meidät kiinni. Tytöt ei ole ikinä yllättänyt mut, että ne vois mennä oven taakse ja nappaa mut kiinni. Mä kerkeen onneksi juoksemaan, kun mä en nopea jätkää. Sankaan leikin ja sitten oikein kunnolla peikin. Sitten me mentiin liukkumäkeen ja laskettiin kuin jotkut isot kanat. Sitten me mentiin maatilalle ja sitten siellä me oltiin ihan rauhassa, mutta sitten päivänä tytöt piihtä mua ihan kuin olisin joku ankka. Mun piti juosta kuin joku iso hirvi tai peura. Mun piti mennä ihan juoksujalkaa. Ja kun me mentiin sisälle, niin meidän piti tehdä jono. Sitten mä olinkin Samuelin edessä. Sitten me mentiin syymään. Mä kysyin opettajalta, että minun luokan-apulaiset tulee. No opettaja sanoi, että kyllä ne vielä mistä tulee. Sitten ne tulikin ja kertoi, että meillä oli ruokkana mitä tahansa. Mä en tiennyt mikä ihan tahansa on. Kun me mentiin levulle, niin opettaja luki iltasadun, siis sadun, niin sitten me saatiin leikkiä. Ja kun mä menin taksilla kotiin, Samuel tuli samaan taksiin. Mä kysyin Elitsa Pompitrampalla ihan sama, äiti sanoi, että juu. Me mentiin sitten Pompitrampalla ja mä vedin voltin. Sitten Samuel opetti, miten tehdään se voltti seisauteen. Ja sitten mä opin sen ja näytin iso veikalle sen. Ja sitten Samuel lähti kotiin ja mä jäin itse